Herra Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Noniin. Vittu et karhu. Oi jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Kato. Ei jumalauta! Mulla on vaan kurmuskakko sormessa saatana ja syvä. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Vittu tämä. Tulkaa kahtoo!